tuossa kun on nyt aina toivottu, että minä kuvasin nyt silloin tällöin tulloa viestiä, että voinko minä kuvata niin kuin tästä näkökulmasta. Ja kyllähän sitä on voi, mutta sitä kun on niin tottunut nyt, kun se on aina se kamera piässä tai rinnassa, niin oikein, että se on helpompi niin päin kuvata. Ei tarvi kääsä pitää tuota ja blää blää blää, mutta voipa sitä silloin tällöin näinkin päin kuvata, mutta lähtökohtaisesti helpompi aina, kun se on piässä tai muuten, niin sen kun kuleeksi sivua ja kuvaa. Niin teikkaat siinä. Äsken kävin tuossa kalassa. Kyllä, että vähän tuli materiaalia tuossa ja katsoa, millä kun saisi kalastusvideon läjiä. Huomenna mulle tullut taas ottaa tarvikkeita. Mulla tosiaan katkis jikivapaa. Se on semmonen homma, että se on ensin tärppi. Ja sitten kun seuraavan kerran tuntui jo ottanut, että pitäisin kovasti, niin se otti pohjakosketuksen. Ja jäi niin kovasti tuota johonkin kiven väliin, se räpsähti poikki, kun on sen verran kova veto. Niin huomenna varmaan tullut jo uusi vapaa. Samalla sen vapaan tilasi ja näin pois. Ja että voi sillään tehdä oikeastaan tätä tuota välillä kuvalla sitten näin niin päin, niin ei mene kellä tuota hiekkaa pyllyyn. Huomenna katsotaan, että pikkuhiljaa, en tiedä huomenna vielä, mutta joku päivä tässä, niin minä sitten tiedän semmoisen perhon kassas video, eli siinä on semmoisen spintupen ja näin pois päin. Mitäs muuta? No ei, kyllä tässä tämän kummasempia. En tiedä, joutuiko viikonloppunakin töihin sitten. Tosiaan mulla on sitten, kun jotkut sanoo, että tupakasta aiheuttuu tuo allergiset on, niin ei ne tupakasta aiheutu, että mulla on pienestä pitää ollut allergia erilaisille pölyille ja tuota siitepölystä lähti, että tuota on jaksoja, milloin niitä tullut, niitä oireita eri pölyä sitten, tai sitten jos on semmoisia pölyissä tilossa, niin ei sillä ole tupakassa mitään tekemistä, että ne on pienestä pitää mulla ollut sama, että silloin kun minä en ole edes polttanut, niin koko ikäni on herkkä ollut keuhkoputken tulehdukselle. Se tullaan aina, kun tarpeeksi pölyyseen tilaan tai tarpeeksi hienojakoista pölyä on mitä piässä tuonne hengitysteihin, niin se on saman tien keuhkoputken tulehdus taas vastaava tullut. Mutta tietenkin, niin jos joku haluaa ajatella, että se on tupakasta, niin enkä minä sille maahan mitään. Että kyllä ne kuitenkin tulee lääkärissä tietää, että mikä se on. Että ei ne mulle ole sanonut sille, että hei, että tämä tuli nyt tupakasta. Mutta ei siitä sen enempää. Hei, näkee niin.